Näin sitten Juhani Tyrväinen. Kiekko Mika Partaselle. Partanen pelaa siihen väliin jälleen Tyrväiselle, joka kääntää maalille. Ja kiekko vapaana! Ja maalin kulmalla on Vili Soponen, joka nostaa IFK:n 1-0 johtoon. 8:23 pelattu ottelun avauserää. Ja nyt on sitten hieman puolivillaista tekemistä maalin edustalla. Ja Vili Soponen saa rauhassa tehdä tämän ottelun avausmaalin.